No niin, huomenta taas. Sehän rupeaa olleen jo kuurassa maa. Talvirenkaat olisi ihan hyvät. Olla jo tässä vaiheessa. Niin ei tarvitse tuolla ajella saatana hitaasti. Joo, en tiedä jaksaisiko tänään lähteä purkaan tuo Opeli uudelleen. Pakkokaa se on se lamppuvoja jotenkin korjata tai vaihtaa. Ei se auta kokeilla, mutta joo. Katsotaanpa nyt tässä. Tää tehdä tästä sähköpolkuautosta uusi videoko. Se oli, milloin mä oon tehnyt tuon 7 vuotta sitten. Niin pikkusen erilainen joutui tekemään nuo videot silloin, niin mä tein sen nyt englanniksi ja koitan vähän parantaa sitä. Ja tein siis auton laturista moottorin, siihen ohjaimet ja kaasut, niin polkuauto. Sehän toimi hyvin. Isommilla akkuilla olisi toiminut vielä paremmin, mutta mä tein sen tuonne. Varmaan tulee joku päivä se sitten. Tässä soi metallikkaa taustalla, niin se on vähän semmonen, jota ei saa käyttää. Mutta kohta lähdetäänkin ottaa sitten asbestinäyte tuolta kämpästä. Lähetetään se ennen kuin ruvetaan tekemään remonttia. Pakko tehdä semmoset hommat, että saadaan ihan laillisesti tehdä kaikki. Ja onpahan sitten dokumenttia, että siellä ei ole asbestia. En usko, että on, mutta hyvä se on valmista. Joo, käy vähän ottaa se näyte ja sitten pitää lähteä kattoo ajovalua tästä Opelista. Kyllähän mä teen sen video sitten erikseen niin englanniksi. Näillä korjausvideoilla ei YouTubessa pärjää suomeksi, kun niitä ei saa suoraan käännettyä eri kielille eikä mitään. Niin kyllähän se on parempi tehdä englanniksi. Niin kuin Pösö-video, siinä on melkein 100 000 katselukertaa. Ei suomen kielellä, ei. No niin, otetaanpa täältä nurkasta palaa. En usko, että täällä mitään kyllä on, mutta onko tämä liimattu? Eikä täällä ole satana toinenkin matto. Mitä vittu? Tässä ei ole mitään liimaa. Tuommoinen palanen. Se pistetään tuonne. Noin. Ilmat pois. Näihin sitten kirjoitetaan nimet ja osoite. Tuohon pistetään vielä toinen pussi päälle. Joo, pitihän sitä vähän virraa tätä. Ei sotke ihan joka paikkaa, kun rupeaa lamppua repimään. Vittu, tämä oli jäänyt laittamatta kokonaan uudelleen kiinni. Piti täältä saatana lähteä kaivelemaan nuo mutterit. Mä just yksi päivä nakkasin ne tänne, kun mä että mistähän nuo? Tuskin niitä kukkaa tarvitsee. Vittu, ne oli tosta lampusta. Perkele, mikä tässä on? Näin niinkö? Se on tuolla 12 voltin akuulla tuosta. Noin ja sitten täältäkö laitetaan näin. Joku valo sinne syttyy, mutta mistään muualla ei syty. Mikä valo se on?
Ei mikään syty muu. Ei. Miten tämä niinkö... Tuo voi purkaa väärään suuntaan. En saa mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Tätä ei saa kyllä auki. Tää on liimattu. Perkele, täällähän tämä lamppu oli, saatana. Siis tuommoiset leditkö ne vaan? Siinä näyttäisi, että siinä on pitkät ja lyhyet. Mutta joo, ei siinä kyllä sytyykkä, pikkusen virtaa koitin tosta. Okay, so that's not the headlight, because this reflects to the outer rim. So this is the daylight. The headlight is there somewhere. Vittu tätä paskaa saa satana pureittua. Tämä vaan hajuaa joka paikasta jos. Ei, tää on varmasti liimattu. Ihan varmasti. Ei mihinkään liiku. Vittu. Vituut se alkanut toimia. Vaikka kuin piti käsiä ja jalkoja ja vittu perset karvoja ristissä, niin ei auttanut. No, siinä meni taas elämästä vituusti aikaa hukkaan. Ei se mitään. Lähdetäänpä kotiin, että sitä saa. Sitten täällä rupesi sattaa jotain jäätä, saada. Niin, tässä on tää autokatos. Joku meinasi, että tämä ei kestä vuottakaan, talviakkaalta. Ei siellä paljon puuta ole, mutta aina kun muistaa käydä lumeet tuolta ottaa pois. Hyvin toimi. Ja on muuten paljon lämpimämpi, eikä huuru eikä jää auto, kun vettää vielä tämän tästä. On kätevä. Mun auto jäätyy tuossa aina, saatana. Nytkin sattaa tämmöistä alijäähtynyttä vettä, niin aivan jääsä tuo auto. Perkki. Taas se muistutti, että pitäisi asentaa tuo hengari tuonne, eikö mikä vitu, naulakko tuonne seinälle, niin että ei tarvii joka vuosi muistuttaa. Pakko kai se on jo laittaa. Täydellinen. Hirviä homma. Eiköhän siinä taas yölle päivää. Katsellaan huomenna.